Tämä tapahtui kaikki vuonna 1918. Minun tätini Fanny Amada Terho, omaa sukua Aalto, ja hänellä oli 3-vuotias tytär. Tytär oli hoidolla papalla ja mummulla, ja täti oli palveluksessa Pispalassa, niin sanotussa herrasperheessä. Ja ne menivät, kun rupesi taistelut, punaiset perääntyi Pispalaan ja taistelut kävivät koviksi siellä, niin he menivät kellariin suojaan. Ja sitten tämän perheen lapsille tuli jano ja Vanni lähdettiin hakemaan juotavaa. Vanni lähti ja sitten Vannia ammuttiin siellä vatsaan. Ja punaiset oli niin kuin pakenemassa Pispalaan, koska valkoiset valtasivat Tamperetta. Mulla on se ajatus, että se ei ollut vahingonlaukaus, koska valkoiset pelkäs näitä punaisten naisia. Ja sen takia oli se nainen mikä hyvänsä, niin se melko varmasti ammuttiin ja häntä ammuttiin vatsaa ja hän kuoli. Ja tämä herrasperhe soitti mun papalleni, että tulkaa hakee ruumis pois. Ja pappa lähti hakemaan hevosella. Hän oli postelioon, joka kuljetti postia Kurusta Tampereelle ja Tampereelta Kuruun. En tiedä sitä, kuinka pappa sitten pääsi sinne Tampereelle, mutta joka tapauksessa hän kävi hakemassa sen Fannin ruumiin. Ja sitten hän meni toiselle tädilleni Amuriin ja vartos siellä, kun tulee pimeetä. Pappa tiesi, että kun hän selviää tuonne Näsijärven jäälle, niin hänellä on hyvä hevonen, niin hän pääsee karkuun sieltä. Mutta kun hän lähti pihasta, niin siellä rupesi kuularuisku, rupesi laulaa ja papan hevonen pillastui ja se reki meinasi kaatua. Ja Amurissa on tämmöiset graniittiset portinpylväät. Ja pappa pisti kätensä väliin ja sieltä katkesi käsi. Mutta siitä huolimatta se lähti sinne pimeässä sinne, laskeutuu sinne Näsijärven jäälle. Särkänniemestä häntä ammuttiin ja samaten Näsin kalliolta ammuttiin. Mutta pappa pääsi sinne jäälle pimeässä ja hevonen lähti laukkaan Kurua kohti. Ja Vanni haudattiin sitten rivihautaan Kurun hautausmaalla. Ja pappa ja mummu ottivat tämän 3-vuotiaan tytön omakseen ja hoisivat hänet aikuiseksi saakka.